Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Hartwall Areenalle, missä pelataan vuosituhannen eeppisin NHL 14 peli Toppara. Eli minä vastaan Ilves, armoa vitun isille. Sä tuut niin kärsiltä, ottaa ekan jäähyn. Jumala, auta. Kato, vittu. Onneksi tuli laki. No. Mitä? Ota jäähy! Nää nyt on vähän tämmönen. Ota Mika jäähy siitä, mä tarjoan. Mika on kusessa. Kyllä, kyllä, kyllä. Mika, peliäänet. Joku huutaa sulle. Mä pistän erätä sen. Mä en. On. Tosi huono! Katu, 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 katu! Malinen tulee niin vitusti läpi. Miksei se ajellut sitä? Puistola maihin. Oho! Miten? Mistä? Mitä? Tänä nyt on pakko kattoa. Mitä vittua siellä tapahtuu? No eihän tossa nyt vittu. Vittu, vähän kyynärpää tän aamaan saatana. Joo, mä pistän erätä ulkota äänettä, mutta tää oikeesti muokin häiritse, kun mä kuulen mitään. Mä kuulen mut sillä vittu puolentoista sekunnin viiveellä. Jumala! Ei todellista! Mä menen sanatta. Ihmiset, meillä on nyt jäänyt pistoke seinään, imuri on päällä. Mä en jäänyt pistoke seinään. Tuu, tapan sut. Ajatulla. Millään pitun jää. Millään pitun 3-0. Saatana ilmasta. Oh, ei tossa nyt mitään on. Come on. Oh, mitä? Kyllä on rumma. Toinen. Katsotaan nyt. Vittu. Ei oo todellista. Ei vittu oo todellista. Joukon peli on levälääty jokinsa. Todellakin, tää on vittu. Mä syytän kaljaa, otetaan lisää. Jaha, toi on muuten jäähyn paikka. Se on jäähyn paikka. Mitä sanoo? Sait jäähyn. Miltä tuntuu? Älä nyt! Katso! Miltä maistuu maali? Vähän kavennetaan. No niin, ota siitä. Ota 2 minuuttia. Miltä tuntuu? Katoa! Ei vittu! Kato, ja uutta hakee. Uutta! Kyllä! Kyllä, se on vittu siellä! Mä huutaisin kovempaa, mutta kun vittu kello on jo sen verran. Itse asiassa nyt alkoi hiljaisuus tässä taloyhtiössä. Ei kiinnosta. Kaks, ei helvetti. Mika! 2-3. Miltä tuntuu? No sitä mitä mä odotinkin tuossa. Sun perseestäs vuotaa verta tän pelin jälkeen, sä tiedät se itekin. Et kukuu samaa tällä hetkellä vielä. Kato, 4-2. Eihän me uusintoja katsota, ei. Ei todellakaan katsota uusintoja. Pleikko, mitä? Mikä? Antaka tänne maaliin. Ei tule. Mikä toi ole? Mä oon lauta jätkä. Se hoki. Mitä sulla on pakis? Kato, se on siellä! Vittu! Mitä sanoin? Tunnet sä kuinka se vittu metrinen halko uppoo vie vähän syvemmälle? Koska? Aina se menee vaan maalle tavoitteeksi. Räkä maalle. Kato! Taas sieltä vitun siniviivalta. En mä mitään. Älä sano mitään. Oi, ei tossa mitään ollu. Se oli toisen naula. Kato! Oo. Mitä mä sanoin? Siitä se lähtee, Mika. Ei se enää kerkin lähtee. Eikö?
vähän. 86 sitten mulla. No ei nyt. Et se nyt. No okei. Okay. 87 se. 87. Vittu. Kato! Oh. No. Mitäs niistä nauloista puhuttiin? Naulat on nyt jo loppunut kesken. Kato! Mä lautaa. No mä en oo, miten sä vielä niinku jaksat? Se oli ohi jo. Oi se... Kato! Oi, oi, oi. Se olis vittu jo rankkarin paikka. Ai ai, kaikille niille, ketkä... Fuck you! Ei sulle joku, vaan kaikille niille epäilyille. Tosta mä fingerin. Tästä tulee! Sulle paskailta.